Että jos sovioksena ei osaa pitää turpaansa kiinni, niin meidän painokompaa sinne Liettua takaisin. Minkä takia Suomessa niin ei saa sanoa, että täällä on väkivaltaa, alkoholismia ja itsemurhia, kun täällä on? No mene sinä Eritreaan sinne, niin, jos ei kelpaa. Sinä voi ruveta kaikkia ihmisiä käskemään Suomesta pois. No mene sinä sinne Pariisiin, sinne huivikauppaan siitä, sinne keikari. Miten niin ei kelpaa? Niin, säkö tässä nyt määrittelet, kuka minnekin menee? Kyllä. Sä et tekö tänne, että järjestänyt? Kyllä. Minä ihan liikemiehenä nettomaksajana kuule tässä näin. Minä ja sotaveteraanit. Että mulle riittää se, että sinä ja Sofi Oksanen pidätte suunne kiinni ja sanotte esimerkiksi, että kiitos Topi ja sotiemme veteraanit. Hyvä. Niin. Siis tuolla logiikallahan sun olisi pitänyt itsesi lähteä jo aikaa sitten. Minne mukaan? Joo. Tässä haisee nyt ihmekortti taas. Mikä haisee? Mikä kortti haisee? Sellainen kortti haisee. Itse kehu haisee. Natsikortin näköinen. Ei haise natsikortti tässä. Et sä nyt mikä sotaveteraani. Minä olen. Tässä haisee riistäjä. Minä ja keskinen. Siis sinähän et pidä suurimmasta osasta suomalaisia yhtään. Mitä? Kyllähän pidän. No siis jos minä katson nyt täällä tämän sinun toissa viikon alustuksen, niin sinä haukut. Feministit, tutkijat, oikeusoppineet, vihreät, demarit, kepulaiset, ruotsinkieliset, liberaalit, kaikki jotka ovat tekemissä kulttuurialalla, luonnonsuojelijat, työttömät ja kaikki jotka suhtautuvat myönteisesti maahanmuuttoon, Kioton sopimukseen tai sosiaalimenojen lisäykseen. Joo. Että onhan siinä aika joukko suomalaisia. No onhan siinä aika moni joukko, mutta se on ihan eri asia. Ei ole. On ihan ei ole. Kuule, sun pitäisi itse häipyä tästä maasta, kun tälle mikä sulle niin kelaa. Nyt Hannekselta tuli oikein semmoinen aivopieru. Mikä tuli? Niin se olkinukke. Niin minä en viitsi edes vastata tuohon, vaan kommentoi tuota naurettavaa väitettäsi seuraavassa blogissa.